Otetaanpas vielä pienellä kertauksella siitä, mitä viimeksi käytiin. Niin tämmöinen aihe, kuinka lisätään dynaamisesti kontrolleja Windows Forms-lomakkeelle. Tehdään tästä nyt tämmöinen ihan oma pieni esimerkki. Taas uusi projekti Visual Studiossa. Windows Forms-applikaatio. Joka nimessä dynaamiset. Itse asiassa laitanpas tuon CMI-temppiin, niin varmasti toimii. Noin, sieltä tulee. Eli meillä on se yksinkertainen lomake. Laitetaan sinne nyt täältä joku vaikka painike. Tosta noin. Ja mitäs me ottaisiin sinne dynaamisesti luoda nyt vaikka jotain tekstikenttiä, mihin voi käyttäjä syöttää jotain textboxia. Taas semmonen sinne kanssa. Nyt vaikka noin tuolla. Annetaan tekstikentälle nyt joku nimi, niin kuin hyvin tapoihin kuuluu. Tuolla. Textbox. Nyt vaikka syöti. Ihan sama mikä se on. Painike. Pistän tähän lisää kenttä. Vaikka tälle nimeksi. Tekstiksi. Vaikka noin. Tehdään semmonen, että painan tuota painiketta, niin se lisäisi mulle näitä tekstikenttiä tänne. No, mitenköhän tämä nyt pitäisi tehdä ensinnäkin. Otetaan nyt tuosta tuplaklikki, että saadaan tänne tämä koodi. Ja nyt tulisi tämä metodi, josta me voidaan koodata sitten näiden uusien painikkeiden lisääminen tänne. Ja tosiaan nyt helpointa Windows Formsissa luoda näitä, tai no oikeasti ei ihan helpointa, mutta tässä vaiheessa nyt näppärintä katsoo, että miten näitä tehdään, niin on katsoa mallia täältä Form Designerin koodista. Avaapas se tuolta noin. Eli kun mä heitin tuonne työpöydälle sen Textbox-syötekenttä, joka näkyy tässä esittely, mikä tämä Windows tai Visual Studio on tehnyt, niin tästä plussalla kovataan nähdään, minkälaista koodia se on tehnyt meille. Ja mä täältä kopioida sen koodin. Mä pystyn luomaan sitten samanlaisen. Eli ensin me tarvitaan tietysti täällä tämä muuttuja. Tai attribuutti tässä tapauksessa. Sitten se pitää täällä luoda. Kopioin nyt nämä koodit tänne ja säädetään niitä sitten. Ja sitten on tässä nämä ominaisuudet, mitä se on määritellyt tälle. Eli tässä on se kaikki tarpeellinen, lähes kaikki tarpeellinen. Noin, eli luodaan ton tyyppinen muuttuja tonne. Ei tarvitse olla private, kun se on tässä suoraan tässä metodissa. Olkoon sen nimi nyt sitten joku vähän muu kuin tuo, mikä tuolla meillä on jo. Uusi boksi vaikkapa. Ja siihen pitää laittaa osoittamaan sitten uusi tämmöinen textbox-tyyppinen olio. Luodaan se nyyllä. Näin. Ja sitten tähän uuteen boksiin pitäisi sitten määritellä kaikenlaisia näitä, että missä se sijaitsee ja niin poispäin.
Näin. Välillä oli vähän. Ups, toi olikin väärin. Tossa pitää lukea se uusi boksi. Noin. Eli periaatteessa tolla nyt toimisi. Eli tämä luo tämmöisen uuden point-objektin, joka kertoo missä kohtaa ton pitäisi sijaita ton meidän uuden boksin. Sitten sillä annetaan nimi, no sitä me ei tarvita tässä nyt. Ja sitten sille tulee koko, joka määritetään system.drawing.size-objektilla. No, koko saa olla aina toi sama. Tab-indeksi. Se pitäisi tietysti olla joka boksilla nyt eri, mutta kokeillaan ensin, että saadaan tää näkyviin edes meille tonne. Että voisi paikkaa vähän muuttaa ensinnäkin, että se ei tule sen vanhan päälle. Eli tässä on X- ja Y-koordinaatti. Lisätään tuohon Y vähän, se pistetään siihen vaikka, kun se on 20 toi korkea, niin jos pistetään tuohon 25 lisää yli 40, niin sitten se varmaan tulisi suurin piirtein se edellisen alla. Kokeillaan, pannaan F5. Ohjelma käynnistyy. Klikkaan lisää boksia. Mitään ei tapahdu. Jotain meni pieleen. No oikeastaan jotain ei mennyt pieleen, vaan tätä puuttuu vielä kaikista olennaisia. Eli kun täällä on tää objektit ja muut on luotu jo tälleen, niin sitten pitää lisätä vielä tälle lomakkeelle. Eli täällä on tämmönen controls.add. Ei tarvita tissiä tuossa, vaan se on suoraan tämän meidän luokan metodi. Lisätään tälle lomakkeelle tämä uusi boksi. Nyt se saattaisi tulla meille näkyviin. Eli minimissä me tarvitaan että pitää luoda tämmöinen uusi objekti ja sitten se lisätään tänne lomakkeelle. Ja tämä luontikin voitaisiin vaikka tehdä tässä controls.add-kutsussa suoraan, mistä tästä tonne vaan uusi boksi muuttujan nimen tilalle toi New System Windows Forms text box ja sinne tulisi uusi boksi. Mutta tehdään se näin, me saadaan tätä vähän paremmin käytettyä tässä kohtaa. Tuli. Ja nyt kun mä likkaan useamman kerran, niin tulee aina samoja tähän päällekkäin uusia. OK. Mutta nyt sitten kun me halutaan näitä tänne enempi laittaa, eli haluaisi kaikki nätisti allekkaan ja muuta, niin meidän pitäisi tietysti tietää montako meillä niitä on siellä entuudessaan. Sitten voitaisiin laskea aina uudelle paikka sinne vaikka. Niin, mitenkään tässä kannattaisi nyt toimia. Yksinkertaisin tapa ehkä tässä kohtaa on tehdä sillä tavalla, että laitetaan tänne luokkaan joku muuttuja meille tai tämmöinen joku taulukko tai vastaava, mihin me sijoitetaan nämä uudet boksit. Ja sitten voidaan siitä aina tarkistaa monesko on menossa ja laskea sitten uudelle paikkaa ja niin poispäin. Eli voitaisiin käyttää vaikka tämmöistä luokkaa kuin list. Ja sille pitää antaa tyyppi, jonka muotoisia objekteja me halutaan laittaa tähän listaan. Niin se pitää olla sama kuin tämä tyyppi, jota me luodaan täällä. Noin. Itse asiassa tännekin riittäisi nyt pelkästään tämä textbox, kun meillä on tuolla usingissa on toi using system windows.forms. Päästään vähän lyhyemmällä. Nämä riittää meille. Tässä kohtaa luodaan tämmönen listboxi. Siinä on vaikka se nimi kentät. New list textbox. Noin. Meillä on luotu tämmönen lista. Siinä vaiheessa kun me luodaan täältä uusi tämmönen boksi, niin voidaan lisätä se sinne listaan sitten. Laitetaan se lisäys kanssa tänne loppuun nyt, että kentät.add ja toi uusi boksi. Sitä ennen meidän pitäisi sitten tsekata, että montako meillä niitä entuudestaan on siellä ja sen mukaan laskea sitten tämä paikka tälle uudelle. Meidän pitäisi kysyä tuolta kentät. Onko sillä joku count? Joo,
laskettaisiin nyt. Kun siellä meillä 1 oli jo, ja se oli paikassa 20. Pistään tähän, se on 20 plus. Montako meillä siellä, jos meillä ei ole vielä yhtään, se on 0. Ja se olisi niin kuin 1 plus toi kentät count. Ja sillä kerrotaan 25. Se menisi näin. Tämä taitaa olla funktio, joo, noin. No eikö olekaan? Pitäisi mennä herjaa vielä. New expression requires after type. Missä mulla on semmonen new? Tuolla. Näin. Näinhän tämä pitäisi mennä. Ei. Ei. Kun näin. No niin. Niin vaatii nuo sulut, kun se on tavallaan, tää on olevana vähän joku funktio, mutta ei se kuitenkaan ole. No niin. Nyt on parempi. Eli tuossa lasketaan se x-koordinaatti. Eli se on aina vähintään se, missä se vanha on. Ei kun y-koordinaatti 20 plus sitten se lukumäärä plus 1 kertaa 25 pikseliä. Eli nyt voitaisiin laittaa tonne sitten paikaksi tuo x. Ja sitten kun me lisätään se tonne kenttiin, niin seuraavalla kerroksessa seuraava tulisi alle. Katsotaan pelaako. Hienosti pelaa. Noin. Me on saatu luotua noita bokseja dynaamisesti. Tosin niillä kaikilla on nyt tuo tab-indeksi on 1. Ja tietysti ensimmäisellä se on vielä se 1. Ja toisella se pitäisi olla nyt sitten 2, eli sillä seuraavalla. Eli tässä pitäisi varmaan käyttää kans kentät.count. Jos se on ensimmäinen uusi, niin siellä on vasta 0. Sitten me voidaan laittaa se tälleen vasta tossa. Nyt siellä on se 1 jo. Ja se pitäisi olla 1 enemmän kuin se, mikä se edellinen. Kun se ensimmäinen oli se 1. Ja se ensimmäinen uusi, mikä luodaan, se pitäisi olla 2. Kokeillaan tuolla. Me lisää tänne muutama. Sitten menen tuohon kenttään painan tappia, niin se hyppii nätisti näistä kaikista seuraaviin. Kyllä pelaa nyt sekin. Sekin nätisti. Ja nyt voitaisiin sitten samalla tavalla tarpeen mukaan sitten, jos me halutaan ohjelmassa nyt lukea sitten näistä kentistä jotain, niin voidaan käydä kentät listaa läpi ja sieltä saada jokaisen noiden kenttien sisältöä ja niin poispäin. Niin. Luettua ja käytyä läpi. Mitähän sinne nyt laitettiin. Me voitaisiin numeroida, pistää noihin vaikka numeroinnit vielä noihin kenttiin tässä saman tien. Jos mä laitan ton tab-indeksin tonne, niin vähän voin sijoittaa tonne, että tuolla kentässä on tämä text-ominaisuus, laitetaan sinne toi sama numerotekstin. Nähdään monesko se on menossa. Ensimmäistä nyt puuttuu se 1. Voidaan laittaa se 1 sinne ensimmäiseen ihan täältä. Tätä kautta. Noin. Eli tossa me on muokattu niiden tekstejä sieltä. Ja nyt jos me halutaan sitten vaikka lukea tai muuta niille, niin pitäisikö laittaa tänne nyt joku uusi namiska vielä.
Laitetaan tonne nimeksi vaikka nyt sitten Putton laske. Noin. Tai lisää, olkoon vaikka näin. Tehdään tolla tavalla ja olkoon nyt ihan vaan noin. Ja siitä klikataan. Tehdään tästä nyt semmonen, että mä painan tuota painiketta, niin sitten se lisää tuota numeroa, joka on noissa jokaisessa tekstikentässä. Niin siinä on pakko lukea siitä tekstikentästä jotain ja sitten samalla tehdä siihen joku muutos. Että mä voin tehdä tänne for each sillä mukaan. Painan pari kertaa tappeen, se täydensi mulle nätisti tämän koko rungon tähän. Ja tää on nyt tyyppiä textbox. Item in. Kentät. Käydään no kaikki läpi. Ja item.text yhtä kuin item.text. Tuo pitää konvertoida tuota. Eikö tää nyt mulkaan ollutko tämä konverti? No niin. Ops. Eikö tämä nyt toiminutkaan näin? Joo, hetkinen system.corner piste. Ty. Int. 16 riittänee meille. Item.text. Joo, se herjailee meille tässä vielä. Täällä on intti. Lisätään siihen 1. Ja sitten tämä pitää taas palauttaa stringiksi. Saadaan sijoitettua se tänne takaisin. Eli muutetaan siellä tekstikentässä oleva teksti intiksi, lisätään siihen 1 ja muutetaan sitten tämä koko höskä, tämä tulos stringiksi, joka sijoitetaan takaisin sinne tekstikenttään. Eli se laskee nyt aina yhtä lisää niin jokaiseen kenttään. Kaikki kentät käydään läpi ja kaikista kentistä luetaan jotain, kaikkiin kenttiin sijoitetaan jotain. Ai niin, nyt mulla on 2 lisää sillä. Muutetaan tuon toisen nimi vielä. Toi on ollut järkevä. Pistään tänne kasvata numeroa. Vaikka näin. Ja pitää laittaa sitten varmaan toi autosaissi päälle. Ja pitää ehkä siirtää vähän sivummallekin, että se mahtuu toi. Noin muut tuohon vierelle. No niin, nyt siinä on kenttiä. Muuten toimii hyvin paitsi toi ensimmäinen staattinen, niin ei pelaa. Se pitäisi saada tuohon joukkoon vielä mukaan. No sekin tietysti kannattaisi ehkä luoda itse nyt dynaamisesti tuolla, mutta mehän voidaan tää kiertää sillä tavalla, että laitetaan tänne initialize-komponentin jälkeen, laitetaan tänne kentät.add ja sitten tämä, mikä se boksin nimi nyt oli? Textbox syöte. Noin. Ja nyt tohon ei tarvikka sitten varmaan laittaa +1 tohon counttiin täällä enää. Kokeillaan mitä se näyttää nyt. Joo, siinä tulee isompi väli. Ja sitten se laskee ton väärin. Eli vetäis toi +1 tosta pois. Nyt siellä on vielä toikin menee väärin. Tohon kai tarvitse +1. Kun siellä on
todellakin. Nyt menee nätisti. Näin se pelaa. Ja nyt me on samaan tapaan kuin tässä raahaamalla, niin samaan tapaan itse sitten dynaamisesti lisätty tonne uusia objekteja. Ja voidaan niillä nyt sitten laskea ja toimia ja operoida. Saatiin tänne dynaaminen systeemi aikaiseksi. No tää homma pelaa nyt tälleen, että tämmöisessä tapauksessa ihan helposti, että meillä on vaan tämmöisiä yksittäisiä tekstikenttiä, johon tarvii vaan sitten käyttäjän syöttää jotain tietoja. Entäs sitten, jos tuon tekstilaatikon pitäisi tehdä jotain vähän muutakin kuin vaan ottaa syötteitä. Esimerkiksi voitaisiin tehdä tähän samaan sovellukseen samaa, mitä mä tein viimeksi, eli mä laitoin sinne sen liikkuvan auton. Pistää semmonen tänne vielä. Tästä tuohon nyt luodaan tuo auto, otetaan täältä choose image ja importoidaan täältä joku auto. Noin. Saatiin auton kuva sinne ja size mode. Auto size, noin. Nyt sinne on luotu tuo auto. Mä tein tämän tähän lähinnä nyt sen takia, että mä saan kopustettua tuon koodin. Tehän sillä tavalla, että jätetä tätä tähän enää olemaan tätä staattisesti tänne suoraan raahattua. Lisää tästä on nyt sitten kanssa painike vielä. No, tulepa sitä nyt. Siinä on nyt painike. Se auto. Noin. Tuplaklik. Sitten kopsitaan täältä tuohon autoon liittyvät koodit taas. Siellä on luotu tuonne pictureboxi. Ja sitten siihen on tehty kaikenlaista asetusta. Noin. Voidaan luoda sitten uusia autoja. Onko täällä muuta vielä? Ja sitten mä lisää ton boksin vielä sinne. Varsinaisesti lomakkeen. Eli tossa on se tarpeellinen koodi. Ja käytetään nyt tätä samaa nimeä tässä, kun itse asiassa ei kannattaisi käyttää kyllä tätä. Picturebox riittää. Noin. Säädetään sitten kuva. Säädetään sinne paikka. Nimeä ei tarvita. Kokoakaan ei varmaan tarvi määrittää, jos pidetään tätä autosaisia. Kokeillaan ainakin meneekö se ilman sitä. Tab-indeksiä me ei tarvita, koska tuohon tabilla tarkoitus pysähtyä ja se määrätään tuolla, että tab-stoppi on false. Noin, ja sitten se lisätään vaan tonne lomakkeelle. Noin. Otan ton auton pois. Ton lisää auton pitäisi kuitenkin meillä laittaa tänne auto. Kokeillaan. Sinnehän se ilmestyy ja sinne ilmestyy nyt useampia autoja. Sitten halutaan auto liikkeelle.
Pidetään täältä se timeri. Noin. Pistetään timerille, että se on päällä. Ja sitten mitä me tehdään silloin, kun se timeri tehdään, niin pistetään tänne nyt, että se auto pitäisi liikkua. Paitsi että meillä ei sitä autoa nyt tässä ole suoraan käytettävissä. Pitäisi laittaa sinne tuonne oma muuttuja. Meneekin hankalammaksi. Jos mä lisätään lomakkeeseen nyt uuden muuttujan autoa varten, tai mä voin lisätä sinne taulukon, ja sitten mä saan ne kaikki autot sinne. Voitaisiin tehdä silleen, tai sitten voitaisiin käyttää controls-listaa nyt suoraan tässä. Taas for each. Controls. Ja tää on nyt joku tyyppiä control. Siinä voi olla mitä tahansa control, ja control on tämmönen äitiluokka näille kaikille. Meidän pitäisi miettiä, miten me saadaan testattua, että onko se kontrolli, mikä meille tulee tältä vastaan, niin onko se tommonen PictureBox. Koska me halutaan liikuttaa vain PictureBoxia, mutta me ei haluta liikuttaa näitä kaikkia painikkeita ja muita. No, tää saadaan testattua nyt sillä tavalla, että me sanotaan tänne, että if item is PictureBox. Jos näin käy, niin sitten sanotaan, että item.left yhtä kuin left miinus nopeus. Ja se nopeus me tarvitaan tänne nyt sitten muuttujaksi, attribuutiksi. Nyt vaikka 10 näin alkuun. Katsotaan, mitä tää meille tekisi nyt. Kyllä mä saan lisättyä autoja, ja sitten se aina häviää sieltä. Pitäisi nää saada liikkumaan toiseen suuntaan. Tässä nyt vaikka tuohon plusnopeus, niin toimisi ehkä vähän paremmin. Sitten voitaisiin myös arpoa tälle autolle paikka. X- ja Y-koordinaatit. Täältä löytyy tänne random. Täältä voitaisiin varmaan kysyä jotain R-piste. Ja sitten random min-value ja max-value. X ja Y. Sitä X minimi on tietysti 0 ja maksimi on sitten tämän lomakkeen piste client size piste width. Ja lomakkeen leveys ja Y samalla tavalla 0,client size heikt. Noin. Se arpos meille aina paikat jokaiselle autolle. Oho. Tässä siellä meni pieleen. Oho, puolipiste. Vieläkö uupuu sulku? Joo, tuolta puuttuu vielä sulku noin.
Nyt kääntyy ehkä paremmin. Noi toimii, kasvata numeroa, toimii, lisää auto. Autoja tulee hyvin, mutta kaikki karkkaa näytöltä. Mites me saatais tämä toimimaan nyt tuota? Pitäisi jokaisesta autosta testata tietysti, että onko se siinä näytöllä ja niin poispäin. Ja sitten kääntää. Mutta kun meillä on näille kaikille tämä yhteinen nopeuskin vielä. Menee vähän hankalaksi. Ja entäs sitten, jos mulla on joku muu kuva siellä? Kaikki kuvat lähtee nyt liikkeelle. Kaikki mitä on Pictureboxia. Ei ole ehkä maailman fiksuin ratkaisu nyt tämä tehdä tätä tällä tavalla. Vaan nyt pitäisi ottaa järki käteen ja vähän muokata tätä systeemiä ja tehdään tuosta autosta oma luokka. Tehdään näin. Tehdään autoniminen luokka. Ja peritään se Pictureboxista. Konstruktori. Mitäs muuta tänne tarvittaisiin? Nyt kun me halutaan luoda tämmöinen auto, mitä me halutaan sille tehdä? Me halutaan nämä putton lisää autossa olevat, ainakin nämä randomit varmaan laittaa sinne nyt. Ja kaikki nämä tapstopit sun muut. Ja jos on aina toi auto vielä, me halutaan toi kuvakin sieltä. Eli pistetään tänne näitä. Mä ottaisin tänne this.image. This. Eli meillä on nyt täällä noin samat alustukset kuin tuolla. Missä luotiin tuo auto, mutta ei tullakaan täällä nyt sitten Pictureboxia, vaan luodaan täällä auto. Noin, uusi auto ja sitten vaan lisätään se tänne kontrolleihin. Menee vähän simppelimmäksi. Ja sitten tää liikutus. Tää timerisysteemi, niin heivataan tää nyt ihan kunnolla mäkeen täältä lomakkeelta. Tehdään sillä tavalla, että joka autossa on oma timeri, joka hoitaa sen auton liikutuksen aina. Ja se on paljon fiksumpaa. Samaten laitetaan tää nopeus tietysti aina tänne auton sisään. Näin. Tuolta voitaisiin kopsata tuo timeriin liittyvät koodit. Siinäkin missä siellä luodaan se timeri tossa noin. Kopioidaan se tuolta. No, sen esittely puuttuu täältä vielä, se jossain täällä lopussa. Tuossa. Ja mitäs muuta se tänne laittoi? Tuossa noin timerin säädöt. Kopsitaan ne täältä nyt tänne ja pistetään tälle nyt nimeksi. Taas tämäkin tuo nopeus on private, että siihen ei muut pääse käsiksi. Ja tämä on meillä nimellä ajastin mieluusti. Voidaan suoraan laittaa sen luominen tuohon.
This.components. Mitäs tämä timeri haluaa täällä? Pitäis mennä ihan näin. Minkä takia tuo oli tänne this.components? Required designer variable. Ei me taida tarvita sitä nyt tässä. Sitten tämä liittyy tähän, että näyttääkö tämä auto liikkuvalta varmaankin suoraan tässä designerissa. Täältäkään ei löydy suoraan tästä komponentsia. Mitä löytyy tuolta noin. Tarvittaisiko me sellaista tuolla? No, me kokeillaan näin. Ja sitten sanotaan täällä, että ajastin päällä ja ajastimen tikissä on tämmöinen tapahtuma nyt sitten. Ja nyt pitäisi se tapahtuman käsittelijä saada tänne. Tuossa on se meidän valmis koodi, mitä tuolla äsken laitettiin. Kopsitaan se tänne luokkaan. Noin, herja loppuu. Laitetaan tähänkin nyt ajastin. Alaviiva tiki ja tuohon ajastin alaviiva tiki. Noin. Ja tää voidaan tehdä nyt uudestaan kokonaan tämä. Ei meidän tarvitse testailla tuolla, että onko joku pictureboxi tai muuta. Me vaan liikutellaan tämän auton leftiä. Saadaan sama toiminta. Huomattavasti, kuinka koodi yksinkertaistuu. Tässä pitää huomata nyt, kun me koodissa asetetaan tämmöinen tapahtuman käsittelijä, niin se on aina se tapahtuman nimi plus yhtä kuin uusi tämmöinen käsittelijä, new system.event handler, ja sillä annetaan parametrina sitten se metodin nimi, joka hoitaa tämän käsittelyn. Ja se metodi pitää olla sitten aina oikeita tyyppiä, että osaa ottaa oikeat parametrit ja muut riippuen sitä tyypistä. Ne pitää katsoa sitten avustuksesta tai sitten kokeilla tuolla Visual Studiolla, että raahaa tuommoisen komponentin tonne ja tekee sille. Sitten tämmöisen näkee, mitä se luo tänne, niin voi kopsia siitä tämän valmiin pohjan. Mutta helpistä näkee nämä myös, että tuleeko tänne tämmöinen object senderi ja event args vai jotain muuta parametria. Mutta ehdottomasti aina plus yhtä, kun ei suoraa sijoitusta. Jokohan tää lähtisi tästä nyt pelaamaan samalla tavalla kuin äsken. Nyt me on siirretty niin tätä autologiikkaa omaan luokkaan, ja nyt tämä lomake itsessään on täällä paljon simppelimpi. Ja voitaisiin ottaa täältä lomakkeelta nyt pois tuo timeri kokonaan. Me ei tarvita sitä. Noin häviää iso määrä turhaa koodia tuolta. Paitsi että se ei nyt sitten tietysti poistanut, kun siinä oli mun tekemää koodia. Ja eiköhän täältä poistunut ainakin. Joo, siellä ei ole timeria enää. Toimiskohan tää nyt? Samalla tavalla oltaisiin voitu nämä textboxikin tehdä. Oltaisiin voitu luoda oma boksi ja näin poispäin. Eli ympätä siihen lisää ominaisuuksia sitten. Kokeillaan, mitä tää tekee. Hienosti tulee auto ja kaikki menee nyt sinne samaan suuntaan karkkuun. Nyt vaan pitää ne tarkistukset taas lisätä, että sinne se auto pysyy näytöllä. Ja nyt ei tarvitse miettiä sitä, että kuinka paljon meillä niitä on, kun lisätään vaan tähän yhteen luokkaan aina se tarkistus. Mun pitäisi kääntää se toiseen suuntaan ja ups. Ja sitten toinen suunta oli se right. Ja nyt pitäisi tietää, mistä me saadaan tää leveys. Parent.
size.width. Ja voidaan kysyä tämän objektin isä vai vanhempi objektin koko. Siinä vaiheessa kun tämä lisätään sinne tietylle lomakkeelle, niin se asettaa samalla myös tämän parentiksi toivottavasti sen lomakkeen. Kokeillaan pelaako. Kyllä. Nyt se menee nätisti nämä autot täällä. Tuleepahan vaan pienelle alueelle, nyt tämä arvonta ei täysin pelaa. Eli joo, täällä on nyt tämä paikka, mikä arvotaan, niin tämä ottaa nyt tämän auton tästä client sidesta. Pitäisi ottaa siitä parentista. Eli siitä lomakkeesta, jonka sisällä mennään, niin sinne se arpoo nämä koordinaatit. Kokeillaan nyt, rupeako autot menee vähän paremmin eri paikkoihin. Oho. Hups heijaa, tehtiinkin tämä vähän liian vaiheessa. Nyt sitä parenttia ei ole asetettu tuossa kohtaa vielä. Niin kun tämä luodaan tämä, niin sitten vasta kun se sijoitetaan sinne lomakkeen, niin sitten voidaan tehdä tämä paikan arvonta. Milles me saadaan tämä nyt kierrettyä? Tässä käy nyt siis sillä tavalla, että kun me luodaan, tai tämä lomake luo tämmöisen uuden auton, ja sitten yrittää määritellä sitä paikkaa, me kysytään tässä autossa sitä tuolta parentilta, eli sitä lomakkeelta, mutta kun sitä ei ole vielä määritelty tässä vaiheessa, kun tämä auto luodaan tämän auton konstruktorissa, että on mitenkään tämän auton parent, niin tämä ohjelma kaatuu. Eli tämä luominenhan menee sillä tavalla, että täältähän me nähdään nyt. Tässä luodaan tämä auto, niin tässä suoritetaan myös tuo konstruktori, mutta tässä vaiheessa tämä auto ei millään tiedä, mikä on sen parentti. Mutta sen jälkeen, kun tämä lomake lisää sen tänne kontrollilistaan, siinä vaiheessa tulee myös tämä parentti määritelty. Ja meidän pitää tehdä tänne nyt uusi tapahtuman käsittelijä. Eli muutetaan tuo paikka vasta sitten, kun on sopiva sopiva tapahtuma tullut, eli tämmöinen kuin parent changed tapahtuma. Voitaisiin lisätä tänne se, sanotaan, että this parent changed yhtä kuin new event handler ja this on parent changed. Eli tuommoinen tapahtuman käsittelijä. Ja laitetaan sinne tämä, missä me määritellään tämä lokaatio vasta tälle. Ai niin, me tarvitaan tuo randomi sinne kanssa. Noin. Eli tehdään nämä muut alustukset, tehdään täällä ihan normaalisti. Mutta siinä vaiheessa, kun se parentti vaihdetaan, niin siinä vaiheessa aletaan olla sellaisessa tilassa, että se niin alkaa näkyä, sen jälkeen näkyä sillä lomakkeellakin ehkä. Niin siinä kohtaa me voidaan alustaa tämä paikka. Kokeillaan, toimiiko nyt yhtään paremmin. Joo, nyt rupesi pelaamaan. Nyt ne autot menee vielä oikeisiin kohtiin täällä. Oho, mikäs sille tuli siinä? Oho, se taisi arpoutua nyt vähän semmoiseen paikkaan, että se niin kuin jäi tonne jumiin. Pitäisiköhän toi vielä korjata? Eli se paikka on sillä X- ja Y-suunnassa. Se pitää olla toi parent size miinus tämän oman client size.width. Ja täällä client size.height.
koska se vie tietyn alueen tämä auto. Ja me ei haluta, että sitä osa menee sinne ulkopuolelle, koska se rupeaa jöpöttämään tuossa, kun se vaihtaa koko ajan suuntaan. Olisiko nyt parempi? Nyt näyttäisi pelaavan ihan nätisti. Erinomaista. Eli saatiin paljon siistimmin ratkaisua, pistettiin oma luokkaläjään. Se hoitaa koko tämän tämmöisen objektin, nämä liikuttelut ja muut. Ja täällä lomakepuolella päästiin hyvin paljon pienemmällä koodilla. Et samalla tavalla olisi voitu siistiä tätä tekstikentän lisäilyäkin vähän sen tänne, mutta siinä ei ole vielä niin suurta tarvetta tolle, että vielä voidaan mennä ehkä tuolla ratkaisulla tekstikentän suhteen, mutta yleensä on aika fiksua tehdä tämmöinen oma luokka jo näistä. Ja tästä nyt ei olekaan sitten pitkä matka, että tämä on niin kuin oma kontrolli jo, koska käytännössä tämä on jo meillä oma kontrolli. Se on Pictoryboxissa peritty tämmöinen auto, mutta me ei voida vielä tätä raahata tuonne pelikentälle suoraan tuonne lomakkeelle tuolta valikosta ja sillä tavalla, että pikkasen on matkaa tämmöiseen niin kuin yleiskäyttöiseen komponenttiin, mutta siihen päin tässä ollaan nyt menossa. Ja nyt tässä on sitten huomata tosiaan tämä, että konstruktorissa ei voi ihan kaikkea juttua alustaa suoraan, vaan just tämmöistä, mikä vaatii jotain tältä lomaketta, jolle tämä on menossa ja muuta vastaavaa, jonka sisältö halutaan käyttää hyödyksi, niin pitää tehdä sitten jossain muussa tapahtumassa vasta myöhemmin. Eli tuo konstruktori tulee just silloin, kun luodaan se objekti, mutta sitten tämä parentti vaihtuu sitten taas jossain vaiheessa, kun se sijoitetaan lomakkeelle ja muuta, ja silloin pystytään jo kyselemään tältä, mikä sen parentti on ja niin poispäin.